Tää siis tulee YouTubeen. Joo. Meillä on molemmilla nyt silmälasit. Sori, mä oon nyt näillä rintsikoilla. Mä etitän mun paitaa. Kuka se rakastaa Ella? Nää se itse. Silmälasit lähes. Pelle on saanut silmälasit. Joo, mä sain silmälasit, kun mulla meni näkö aika huonoksi. Mä saan ihan just, niin kuin ihan sekunnin päästä. Simposti. Ansku, tuupa katso täältä. Paita. No niin, mitä se on mun korissa? Täällä on kylmä. Ilman koska olet rintsikoilla. Heräskö Aatu siihen, kun sä luit? Ei. Ai Viitala. Aak. Aak. Tervetuloa ASMR. Missä Eetu? Sä ite tiedät. Onko se tuolla parakissa? Se on yökylässä. Kenenköhän luona? No vissiin sinun. Pysy. Se on tuolla, koska mä näin sen. No missä? Täällä. Siellä pussin luona. Ai Eetu. Ei, se paitaa. Ai Eetun paita. Ei, kun se sulla, mitä sinä just nyt tekit. Siinä. Tää ei oo tämän vakaa. Noin. Tää ei oo ees vakaa. Elää liiku sillä. Koska mun puhelin ihan just tippuu tosta. Ui. Se laitaa. Ohja tuntumalle. Eikö se seissakolla? Ei. Mä oon parempi outfit. Sulla vai mulla? Sulla. Mistä sä haluat laittaa sitä paitaa? Tänään ei saa